Hiltunen. Realista tulee katkoon. Ja lähetään matkaan Cassandra Korhosen. Korhonen on nyt boksissa ja sinne iskee pallo maaliin. Cassandra Korhonen ohittaa lopulta myöskin Tanja Kotoaron. Ja omalla upealla tahto mielen tilallaan pistää pallon maaliin. Mutta nyt sinne katseet kuitenkin PK35 maalivahtiin ja Kotoaro. Hän tulee vastaan ja saa sinne jonkinlaisen tällin keskivartaloon. Tässä ohittaa ensinnäkin Forssin ja sinne. Ja Cassandra Korhonen jotenkin siinä ehkä tipahtaa Kotoaron päälle. Haakström valmiina. Etutolpalle tulee ja sinne pallo lopulta sitten menee. Ei voi mitään. Ei voi mitään PK35 puolustus eikä Kotoaro. Kuunnellaan vielä kuka tuon pallon maalin siirtää. Eivät kuuluttamostakaan ei ihan maalintekijää vielä osattu sanoa. Katsotaan nyt vielä onko oma maali vai onko sitten Anna Westerlund. Niin kuka siihen sitten lopulta osuu, niin sillä ei ole niin suurta merkitystä. Korhonen, Oulun United hyökkää. Cassandra Korhonen on boksissa. Ja saa hyvän, sinne todella hyvän keskityksen syötön aikaiseksi. Ja kolmas kerta toden sanoo. Ja Leeka saa jalkansa väliin ja aivan tyhjä maali on siinä. Mariana Pereira ja Leeka saa toisen yrityksen, tai oliko jopa kolmas yritys. Ja näin. Tästä tosiaan 3-0 jo Oulun United siirtyy johtoon. Oltiin juuri tuota toista maalia katselemassa. Niin. Ja Leekan maalihan tämä on. Cassandra Korhosen hyvyyttä. Tämä syöttö oli todella nappi. Ne nousee. Bärjus häiritsee. Hyvin saa kuitenkin keskityksen vielä aikaiseksi ja upea on pusku! Ja Cassandra Korhonen puskee ja kuittaa ja kiittää tästä. Äskeinen epäonnistunut yritys on äkkiä kuitattu ja pois päiväjärjestyksestä. Leskisen upea keskitys ja Cassandra Korhosen upea puskumaali. Katsotaan tästä vielä. Oikein tämmöinen tahto nousuu ja Korhosen pusku. Näin. Ei varmasti puskien ole niin montaa maalia Cassandra Korhonen tehnyt, joten tästä todella iloitsee. Se oli hieno pusku, todella hieno pusku. Saa mukaansa kyllä sitten koko puolustusyksikön sieltä ja taas mennään toiseen suuntaan Fors vastaan. Korhonen. Tekeekö Korhonen vielä hatullisen maaleja tänä iltana? Siellä laittaa noin Cassandra Korhoselle! Kolmas maali ja hattu päästä ja hattu päähän! On kyllä maalintekijä. Jumalan armosta tämä nainen. Cassandra Korhonen kolmas maali tähän iltaan. Ja aikamoisia kyllä juoksuja ja läpijuoksuja on tämä ruotsalaispeluri pystynyt järjestämään. Se on selvää, että noilla pitkillä palloilla Korhonen irtoaa alta aika yksikön ja sieltä tolppa sisään ja pallo maaliin. Saarenpää aaristettuna pelaa nyt pystyyn. Aristonmov ei siihen ehdi. Kölhi ehtii tuohon edustalle, mutta ei ole oikein hereillä. Sieltä tulee kyproslainen vahvistus. Rynnii läpi. Lilja tiputtaa takaisin Aristonmoville, jonka jatko tavoittaa kuin tavoittaakin Outsin. Laidassa olisi nyt Pirinen vapaana, saakin pallon, lähtee toimittamaan hyvin, mutta sieltä tulee Solemainen vastaan ja torjuu vielä toistamiseenkin. Claire Oates iskee lopulta tilanteeksi 1-0 kotijoukkueelta. Kuin salama kirkkaalta taivaalta kotijoukkue iskee yhdellä harvoista hyökkäyksistään. Kun kuvan ulkopuolta voidaan samalla sanoa, että otteluerotuomari Sini Hakala menee keskustelemaan avustavan tuomarin kanssa, mitä tuolla on tapahtunut. Tässä vielä uudestaan Solemainen, kaksi loistavaa torjuntaa ja sieltä vielä Claire Road tulee ja naulaa oman irtopallonsa sisään. Ja maali hyväksytään. Jykkin kauden toinen maali naisten liigassa on nähnyt päivän valon. Pekolta ainakin toppari Anna Olmala nostaa tuonne ylös.
Saarinen pelaa viereen Toivaselle. Toivanen takaisin laitaan Saariselle. Sieltä kuitenkin Saarenpää tulee vastaan, menettää pallon. Tämän jälkeen Saarinen laittaa toimitukseen. Sinne pääsee vierasjoukkueesta Oona Sevenius ja naulaa tilanteeksi 1-1. 61. peliminuutti. Siinä PK:lta todella hyvä erikoistilanne, pelaaminen. Toivanen takaisin. Anteeksi Jaakonsaarelle, tuossa hieman tolppa häiritsee. En nähnyt, kuka sai pallon alkuun. Palloa laitaan Suomelalle, joka pääsee Lahtelasta nyt hyvin ohitse. Nyt on tilaa nostaa. Lähteekö toimitus? Lähtee kovana. Se tulee sinne maaliedustalle ja ottaako Kimmokke? Taitaa ottaa sieltä Sanna Saarisen kautta ja tilanne on nyt vierasjoukkueen johto 1-2. Kölhi tulee tarjoamaan jälleen lyhyempää syöttövaihtoehtoa. Saarinen kuitenkin lähtee toimittamaan. Hyvä toimitus. Sevenius on siellä päineen välissä ja Sevenius iskee iltapäivän toisen maalinsa tähän otteluun. Tilanne nyt 1-3 vierasjoukkueelle. Jälleen kerran tuonne laakapallo kohti etutolppa ja nyt käy kyllä sitten surkea tilanne siinä. Elsa Sululle tuolla maalin edessä. KuPS siirtyy 1-0 johtoon onnekkaasti. No, kuinka se nyt laskee? KuPSin kannalta onnekkaasti, Tipsin kannalta epäonnekkaasti. Mielenkiintoinen nähdä tuo nyt sitten vielä hidastettuna tuo tilanne. Kauppilan sisäänpään kierteinen pallo tulee hieman voimattoman näköisenä, mutta jääville yllättäen pyörimään siihen boksin sisälle ja sitä kautta menee myös verkon perukoille. KuPS johtaa 2-0. Kauppilan keskityspallo näyttää jotenkin hieman löysähkölle. Kuitenkin KuPS pelaa tässä ensimmäisenä välissä ja tuo pallo teettää. Vettähän tuossa satoi tosiaan avausjaksoja koko tuon puoli ajan ja kenttä sitä kautta on varmasti aika liukas. Vahvasti tulee Rotsi tuolle boksin sisään. Pekolilla paikka laukoa. Kröger. Kovin jää yksin kahden pelaajan puristuksessa. Saa kuitenkin pidettyä pallon vielä itsellään. Vasen jalka vapaaksi. Hyvännäköinen laukaus ja menee takanurkkaan. Komea laukaus. Aino Kröger 3-0 ja onpahan sitten melkoinen vasemman jalan pyyhkäisy tuonne aivan tolpan juureen riman alle. Vahva alku. Kuopion pallo sieltä toisen jakson alkuun ja se on ottamaton pallo tuo. Vakuuttava 3-0 johto kotijoukkueella. Hyvän liikkeen tekee Kröger, jälleenkö laulaa vasen jalka. Pieni syöttö Rotsille boksin sisään ja oikea jalan laukaus on vastustamaton ja lukemat ovat jo 4-0. Erinomaisesti pelattu sivuraja heitto, joskin nyt täytyy kyllä antaa vähän risuja myös tuolle Tips puolustamiselle tässä tilanteessa. Nyt nauttii sitten hieman vähemmän tuosta vesisateesta. Hyvässä olosuhteessa päästään pelaamaan. Rotsi boksin sisällä hakee pienellä jallituksella tilaa itselleen. Saakin pelattua pallon boksin sisään ja nyt menee luvut kyllä jo karmeaksi. 5-0 johtaa Kuopion palloseura. Aada Törrönen taittaa olla siellä viimeisenä jalkoineen välissä. Mainio vahva pelaaminen Rotsilta. Tässä nähdään vielä. Hänen kommentit kuullaan sitten tuossa. Pelin jälkeen täytyy tuosta toisen jakson alusta hieman kysyä, että mitä tapahtui. Tapahtuu joukkueelle siinä. Hyvän näköinen keskitys. Pallo tulee sinne boksin sisälle ja tästä saa myös Tikkurilan palloseura hieman lohtua tähän kamppailuun. 5-1 kavennus. Hyvä pallo on kyllä tuo vaihdosta kentälle tulleen Melina Koivulan kääntö. Oona Sirenin täysin vapaaksi ja hyvä pusku. Parikka. Syöttö viereen Spets. Oikealta taas Kaivola mukaan hyökkäykseen. Honka tulee nyt laajalla rintamalla. Savolainen lauko oikealla. Hyvä veto tulee ja Laihanen venyttää. Loistava laukaus kyllä. Tulee sieltä Savolaiselta, mutta hieno torjunta Laihaselta. Ei pysy. On sitten millään. Lehtola nakkaa peliin, vaikka Honka oli pyytänyt jo vaihtoa avustavalta seuraavasta. Siitä vähän protestoidaan. Karjalainen lataa oikeallaan. Kova veto ja ikä menee paljon yli. Siinä on lähellä Riia Karjalaisen maali, joka olisi todennäköisesti tuonut pisteet. 7 pelaajaa Hongalla boksissa. Vitosen alue se on nyt todella vahvasti täytettynä. Salmisen keskitys. Sieltä Ruohomaa puskee ja lähellä on, mutta Karjalainen siivoaa siitä etutolpalta. HJK on seuraava hyökkäys. Kohta 2 minuuttia jo lisäaikaa pelattuna. Salminen vastaa valta. Juoksu kisassa. Young
tulee esiin ja sitten Manner vastaa maalilta, kova törmäys. Ja nyt on maali tyhjänä, laukauskin tulee, mutta ei mene sisään. Nifeoma kulmalla vilkuilee jo kelloa, pistää pillin suuhun. Tämä metroderby päättyy maalittomaan pistejakoon. Honka HJK, lopputulos 0-0.